sieltä lähestyy meidän Ulkojoni eli Keuvon Rivakasta. Eli hän on päässyt tässä aivan viimeisillä kilometreillä eroon meidän Keuruunomasta juoksijasta. Eli meidän Parkkasen Markosta, eli Marko pitäisi olla ilmeisesti tuossa tämä seuraava juoksija, eli Pauki 170, ja sen jälkeen noita juoksijat alkaa tippumaan pikkuhiljaa tänne stadionille, eli täällä käydään vielä kovaa taistelua, näyttää sieltä, että siellä ei kovin suuria eroja ole saatu vielä syntymään, eli 167 numerolla stadionille tuli Mattihan se oli ja 143 on numerolla on Parkanon urheilijoiden Vesa Taan. Numerolla tulee tähän Kuulava Kaule maali viivoille ja näin tulee meidän tämän kuudensien markkinahölkkien voittaja maaliin, eli Ulkon Joni, Keuvon Rivakka. Näin ja Jonille aplodit siitä, reitti on juostu ja eikä hirveän pahalta ilmeisesti tuntunut ainakaan Joni ilmeistä päätellä. Jano on ja otetaan Jonilta suoraan. Tuosta arvio, minkälainen sää, minkälainen reitti? Raskas ilmeisesti tämä sää aiheuttaa sen. Eli sinä juoksentelit aika lähellä tuossa kärkeä koko ajan ja viimeisellä kilometrillä teit sitten ratkaisun. Joo, kyllä. Kilometrin lopulla. Sitten viimeinen parikin saavuttu kaista. Viitosesta reiskaamista. Näin, ja tietysti näin järjestäjien puolelta, vaikka reitti oli raskas, mutta oliko se nimenomaan säästä kiinni vai onko tämä muuten raskas? Varmaan säästä suurimmaksi, mutta se ei se kovin ainakin ollut. Näin, kiitoksia ja onneksi olkoon vielä voittajalle. Ja näin koko ajan alkaa noita porukkaa tulemaan lisää juoksijoita tänne meidän stadionille ja hyvä voimaisia säästä huolimatta nämä meidän juoksijat on. Eli numerolla 180 maaliin tuli Kulmalan Kalle. Eikä Kallekaan vaikuta niin kovin väsynyt.